Jere. No. Pitäisikö kertoa se sukkatarina näille katsojille ja näille? Siitä vaan. Täällä. Totani, mä olin pari viikkoa sitten töissä ja pomo sitten päätti kertoa tarinan, että tämä mun pomon vaimon sukulainen oli joskus aikanaan lähtenyt käymään joidenkin tuttavien mökillä. Ja sitten siellä oli joku yö, siinä oli tullut vaan uskomaton paskahätä sille sukulaiselle. Ja siinä oli joku syy oli, että se ei voinut mennä sinne huussiin sinne niinku pellon perälle. Et kai oli älyttömän kylmä tai joku juttu. Kuitenkaan se ei sinne voinut mennä. Niin sitten päättyi kato siihen, että se otti sieltä sen laukusta sukan. Oh god. Ja niin se sitten sinne sukkaan päästi savet. Ja sitten kun se mietti, että nyt tästä kyllä pitää hankkia jutun eroon, niin hän päätti, että hän menee siihen parvekkeelle ja linkoaa sen sinne mettään. Niin se sitten meni siihen niinku parvekkeelle ja alkoi pyörittelemaan sitä sukkaa sen, että saa vähän vauhtia sen, että se lentää. Niin hänen huonoksi onnekseen siinä sukassa oli reikä. Ja sit vetäs semmosen hienon viiru sinne kuistiin kattoon ja se vinttasi sinne mettään ja se ajattelee, että hän ei sano mitään. Että antaisi olla siellä, ehkä ei koskaan huomaakaan sitä. Niin se sitten seuraavana päivänä läksi ja ei kertonut niille tuttaville siitä ollenkaan. Sitten kotona pari päivää myöhemmin sain niiltä puhelun. Ja sitten se puhelussa ne sanoi, että kuules, että me ei olla mitenkään vihaisia sulle tai mitään, mut please kerro, että miten helvetissä sä paskoit sinne kattoon. Semmonen juttu. Joo. Tällainen story. Mitä tollastakin voi käydä? No, semmoista kävi. Ei. What? Hei, tää on tää mappi. Joo, tää on vitun paska. Hetkonen, Jere ja Poju vastaan minä ja Mikko. Niin. Oh, okei. Okay. Oi. Älä nyt me kuole. Niinku minäkin. Niinku minäkään. Au. Mitä sä et Poju kuollu? Me ammuin sinua vittu sniperin. Uimään! Paljon sulle Poju jäi HP? Paljon sulle jäi HP? Tarpeeksi. No ei kyllä ois pitänyt jää. Ihan niinku peet. Vitun. Fucking... Wow, siellä avikka laulaa taas. Vittu kun me ammuin jo Poju avikalla. Ja Poju vaan katsoo silleen. I don't give a shit. Team on you. Fuck you. Are you? Mä ammun joku räkäase. Mä ammun jen vauhta kumpa. Oh fuck. Miksi minä? Miksi aina minä perkele? Älä ulise vaan ammu. Ulisin jo. En pysty olla ulisematta. Olen sen tän pasken. 12. Niin. Shaaak! Otti joku shankani. No pitkään. Voi jumalauta noinkin kanssa. Jee. Tois sanoi se on ja se ei lähde mihin. Miks ei kuole? Nappi pohjaa suoraan päähän. Paljon sulla jäi HP tässä? 17. Perkele! 17 HP jäi, niin vittu. Pojulla pommi. Pläni. Huono pommi. Huono pommi. Wow, what? Oh god. No mitä? Niin et voinu ottaa moraa. Ei, vaan sä ehkä katoit kulman takaa juokse tyyppi vaan. Jos tuossa sanoo, että moraa päätelee, niin vittu sit tois. En mä tiedä kuka sä olet. Mä katoin, nyt se oli. Eiku ryssä meidän puolella perään. Mä olin silleen, mitä vittu tuo kahto koko ajan minuun päin. Varo, Miros on sun takana. Ai, pinkoista. Koska sä silti kuolit. No niin. Koska mä ammuin seitää. Nyt oli kuin hardcoreimmat. Minne muuallekaan mä ampuisin vittu, seinä on paras. Sinne saa hyvät jäljet. Varmaan no. Ruumiiseen.
Nyt sä halusit moraa. Mitä? Okei, Jere. Molemmat juoksee moraan kanssa keskelle. Katsotaan miten käy. Okei. No niin, let's go, Peggy. Olisiko ihan knife-matsi? Kaikki vastaa kaikki knife-matsi. Vittu, Pensi on viikko. Se oli nopea rapi. Se oli kuin kurjaa tulee päästä. Se ampui sut. Niin. Mitä vitu ryssä vittu? Lol, ruskia. Nuo sitä paitti. Ööpi Novikka nyt läks. No niin, nyt läks. Hömö! No voi jumalauta! Koko aika niin lähellä, että me osuisimme. Me ammuin 3 panosta ja kaikki oli meni ihan vierestä. No amount of complaint. Ei mä... Spawnaan käynyt ympäri, pam! Mitä tappailet? D. Se ryssä tappui mut. Järjellä meni long shot suomia. Mä oon takin. Noniin, nyt kato. 3v3. Hämää. Nikolas tai. Oho, 360. Matis with all the Russian. Oho. Love the Russian. Näin. Kanalla. Se on se, jos jollekin servulle pitäis laittaa säännö, niin aina pitää muistaa remember no Russian. Miten puju herkäsi tohon mun viereen? Mie on... Pikku ninja. Joo, nyt lähtee avikkaa. No okei. Everybody hates Russian. Ai! Kuka se vika on? Nikolas Time, joo. Löytyy! Vittu se ei ees katosii, kun... Okei, okay, Peggy! Hei! Hei, odota. Pyrs! Venäläinen. Mitä? Miten se pystyy osuun minuun tuosta? Banniro. Exploding grenade, no shit. Oh, pois, eikö se on toi venäläinen maatusta? Maa. Pomo. Ai, mikä on hengi. Nyt me nousko vetän Miron. Et vitus. Hei! Jere, älä. Älä teis. Käytä pistolia. No. Nyt lähtee Epi. Epi, nyt lähtee. Nyt lähtee. Toi, venäläinen tossa. Se niinku liikuu 30 senttiä eteenpäin, niin kuolee. Ai. Vittu! Ai, se nyt tuli taas joku uusi. Princess Ravra. Toi ryssä niinku ampu vaan minuun. Kuka hitto? Ai, nappipohja, aimiohja. Tää on vittu vitun, sniperilla. Jumalauta. Nikolas sen selässä. Siellä puolella. Mahdollisesti. Kaikki juutalaiset alas. Killeri. Kaikki pojut alas. Ja kultainen. No, mä en ehtinyt tekee mitään. No niin, nyt lähtee pelkkä pistooli, mä istun tässä. Me saa niin turpaani. Miksi en saisi turpaani? Sehän on minulle ihan perushomma. Ollaan! Vittu, mulla on vielä 26 ennätystä jäljellä. Hei! En tapa itteni! En tappanut itteni! Yeah. Okei, okay, nyt me on valmis ampua ton ryssäl. Pitäis ruveta kirjoittaa vlogiin. Näin. Ei. No, Alex. Siinä näis.
tiedossa kaaressa. Tänään minä vähän, katsotaan vähän oikealle, täältä tulee ketään, niin sieltähän tulee. Siellähän on äijä kyykyssä sille seksikässä ujokka kulmassa. Ja sieltä tulee, sieltä tulee venäläinen maatuska homo. Suck it. Parista, hold. Terve vaan. Omk, ta. Oh! Joo! Jelpe saa! Go lad, go lad, go lad. Ai saa! Au. Fucking shit. De asteriks. Noniin, missä toi Mairo vetää? Ei vittu, onks se poju vastaan minä? Miro on täällä. No. Vessanpönttö olis yksi mahdollisuus. Legnas. Vessanpönttö oli huono mahdollisuus. Oli joo. En olisi kerennyt sinne. Toi Venäjä automaatti haulikko. No niin, Jeple, fucking do your shit. 13. Oho. Screw you guys, I'm going to terrorist. Fuck! Eiku, what? Ei sit. Meikö yks anemman? Oh god, vitsi mä sanon. Mitä mä otin damakee, what? Mieki otin damakee. Ai kun mie taisi ampua. No mitä helvetti? Ja se kun venäläinen ampui minulle. Vitu järässä kämpit saatana. Hei se yks kuitta se, se lady faggas. Voinko joinata? Joo, joinaa vaan. Joinas. Join the fray, my friend. Kunnon rapinat menossa. Oh, yeah. I found the faggot. What a noob. Onks se suomalaiset serverit vai jotain? Ei, kun tää on ihan vitus venäläiset. Servo. Ihan vitus venäläiset, yks venäläiset. Tää on joku ruski servo. Ihan BTV. Räsi. Nee, kerät. I only speak Russian, not English. No. Ballistinen poju. Aavikka, se testu. Aavikku sinappi ja ketsuppi. Owned. Turkki isku, kun ne kerin. Owned, ja. Owned, okei. No, no. Mä kuvasin Valtek muuten vähän DMs. Joo, Jelpe vähän. No mitä vittua, miten me voit olla vittu paskia sen kuule, jos mulla on LMG? Mitä ne jäsi? Kutit? Hehehehe. Oh, Jyri tulee takaa. Wow. Ollaan viiltä. Keittiöön. Monta. Jelpe, kuvaat sen. Kuvaan. Massakri! Jere! Nyt pitäis olla vinnin. Mä oon täällä. Mister Maatuska ei ilmeisesti ilman asetta ja tappava. What? Onko Vämmä lintu? Onko se lentokone? No ei, se on haista vittu! Jep. Poju läks lentu. Hienos lentu. Pitää aina hypätä, kun kuolee, niin tulee hieno skaars alas. Seksikkää se kaari. No niin, M4 on paras. Koska rekyyliä ei... Ja koska muovi on ne oliarvois lentu. Muoto yksäks lento. Vittu tässä on tää trulla. Avaa. Taidan kullan paskotteja housuihin, noin. Se on se... Jaa. Kamara on paska eudo. Suomalaiset voittaa liissä. Perkele. Melkein. No niin, ei tää nyt tää talvisota, että noita on niinku yksi enemmän, mut niinku eiku ei oo. Yks v yks, minä olen ainoa. No niin, nyt se kuoli. Paineita. Paineita, en pysty tähän. En pysty tähän. Et niin. Se on kuolen. Mä kuolen. Hetkinen, missä se yks on? Se on siellä meidän spawnin siellä ylhäällä. Tulee, sinne näki, sinne siellä ylhäällä. Nyt se putoat ja kuolet, kompastut ja kuolet. Tulee sun taakse. No ei tuu. Ylhäällä edelleen. Nää on kuolemaisilla ammutti. Tulee sinut sieltä. Anno niin, satana. Satana ryssä. Ai se tappoi sinut, ai ihan. Ei vittu, toi ryssä, hyi helvetti.
Kukaan ei tos, voi hitto mikä rumma neekeri hyi helvetti. Se voi olla vaikka saksalainen. Täältä me voidaan tulla vaan haukkumaan. Täällä on mylly. Ine kebappi. Au. Saki ori kebappi. Se tunne kun saa hedu. Se tunne kun saa kebu. Se tunne kun kuolee ryssälle. What? Vai se vammas? Täällä mumblessa on. Kaikki. Mä Jelpe. Miten? Poju. Minä? Sit joku muro vai? Sinä poju sanoit, että minulla on turpa. Koska olet vitunmoinen hevonen. Kiitos. Niin olenkin. Haluatko tehdä minusta made burustia? Hyi helvet. Sinusta tehdään kuule liimaa saatan. Liimaa? Niin hevosista no, tehdään liimaa. Siitä tulis aika made burustista liimaa. Siitä kyllä tulis aika tehokasta liimaa se vittu. Mistä helvetistä liimaa? Kun minä haluan olla venäläinen hiiva, ei kun hevonen. Joo, okei, okay, hiiva, joo, nyt let's go. Joo. Hiiva siivi. Hitto, mulla ei oo AK-ta, fuck. Muistakaa tuosta lukiosta, ei pitää tietää kaikki. M4 on aina paras. Oho! B90 on aina paras. Tää on ihan kusta. Tää on... siis tää maistuu ihan eestä. Oh, heti kun ois vaan on pannikkoa kaali. Nyt Jere menee ihan kiinni. Siinä oli voi vastaan meille mikrofonia koko aika. 14 HP. Noi. Joo, okei. Okay. Kaikki venäläiset menee ihan kierteillä. Ei tässä tuu yhtään mitään, sieltä ampuu venäläinen. Perkele 90. What? Sun pitäisi siellä laittaa siihen videon kyllä counteri, montako kertaa Miro sanoo perkele. Ja saatana. Mitä? Apina saatana. Tulla yhden. Apina saatana. Mistä videossa on? Video? Jupdukin video, siinä oli se tota, kohti Otsonia ja prolo, niinku se ihme prologi vai mikä se on. Tää Pippo voi puolella kukkua ja vittu korona. Onks täs omaa tulipää? Tässä on kato vittu puolella kukkua ja majo näet aah korona. Kahvia kahvia saatana. Kahvi on hyvä. Kahvi on vitu jää. Don't miss with kahvi. Kahvi on vitu hyvä. Kahvi on ihan perkele hyvä. Tää sieltä tuli taas. Kahvi on hyvä. Mikko ja minä approves. Oi vittu. Yeah. We approve. You know Gangnam Style. Angry Birdsia. Haista nyt. Nee. Nee. Pääs päässy alkuun ees. Tää ei nyt oikeen, nyt ei maistu sälään. Au. Säläät. Hää. Nikolas tää mun paska. Noobi. Vää rikker dem. Ala ala. Juoksä mä mennyt kahvia muuta? Eh. Jotain sä joi tästä. Fuck. Panta. Bännäisin pro bodyshotissa. Vitun internet. Uhu, mitä sä tiesit? Hyvääpä mä. Vittu. Älä saa mut russoon. Mä yritin piirtää naamaa meil pois. Nyt mulla on shotgun. Vedän tällä vittu. Mulla on shotgun. Shege. Vittu pitää laittaa. Aa mä ees spavnissa. Mä ees aholla. Se on pakko laittaa softin tos on niin hetin. Se on vitun ääni mikä pajuu. Oho. Ups sorry. Anna aa vittu. Eikö ammut mä? No, mä ammut ero. Mä en tainnut osua siihen kertaakaan, eikä se minun ja mä arvaan räiskittu sillä puoleen halu. Ai saatana! Ilmat päähän! Eppisen näköinen. Kun saisi tosta ilmasta, niin aikaa helvetin hyvin. Nyt on pakko sanoa, että vitu on ihan trikkejä. Oi ei. Ai kattoo ympäri, niin 100 jätkää tuttu puskeita. Kepua. Mä olen yksi. Tahtaa joku tää falon. Valtek tapaa ne. Mä en roo kamasaki. Oho, ups.
No niin, nyt tää lähtee, tästä lähtee, saatana. Nyt ei lähde mihin. Saatana. Mä tapoin ton päälläisen. No. Ai saatana, kaikki on. Ajoa! Ei mä kukkarin. Voi helveti Mikko. Tässä lennät niin hienosti aina. Toinen vetää siellä. Oh, idiot! Se tulee sieltä selkään, mä. Tulee sieltä. Okei. Watch out. I'm back then. I'm not Russian idiot. Slovakian. Svahin. Russian konna heitti. Russian. Älä vihää! Ei se. Dead. Kaks hopet. Jälpe. Missä sä oles? Haluut testumaan bullet. Missä oot? Sä kämpit nyt. En kämpi. Turku! Shabam! Get him, my level! Se on Ukrainasta, sain kerran loike. Hei, Mikko, oota, Mikko. Pelataanko peliä? Ei. No vähän kummiskin pelataan. Mä pelaan CS. Niin, mutta kato, se on vielä hienompaa pelata sitten niinku pelissä peliä. Täytty mun jäi. Miro, onks se sama peli, mitä mä pelasin eilen? No just sitä olisin tarkoittanut, mutta ei tarvinnu sitäkään pelata. Hei, pelataan peli, mä ammun sinne, siksi se kuoli. Onks tää hyvältä? Joo, se on hauska. Mutta Mikko, älä pelaa sitä peliä ennen kuin sanot minulle. Mitä? Aijaa, oh minä ammun sinua sinne kuoli. Mikä se oli? Mikä toi ääni on? What? Sitä miekin ihmettelen, kun pojulta aina kuuluu tommosta. Se on kasvanut ihmistä. No, kuulosti niinku kermavaaholta. Kuulosti sä oot kermavaa, tota, ehme... Mulla tuli vielä sellanen ihme serpentti, niin pullo menee tyhjäks. No, niin, tiedon, just sellanen. Mä pidin sormeen siinä, niin painoin. Yks pitos. Nois. Telens. Voltis. I'm Batman. Se laittavat naista meet you. Vitu paju. Nice to fuck you. What? Flare incoming. Se on deorantti, mitä sä siellä puristelet. Se on flare, kattia nyt. Nyt ois testissä famas. Nyt ois testissä tää perus. Nyt ois tälläi mentolussa, mental famas. Mentolin kultanen, mental kultanen raikas. Niin mä oon muuta perästä. Älä vämä! Mitä tää levitää? Hävet. Hävet. Ota se. Okei, nyt tos testissä famas. Nyt tos testissä me ollaan 3 pisteellä voitolla. Hoi jumalinen raiskaus saatana. Lentää ilmari. Kaikki ampu. Joo, 0-5 ei tuu tappuja. Allah. Ruu. Hävit. Voitettiin. Hex HP! Jee, olin Batman. No voi jumalatta! Mitä Allahin pers... Mä annoin... Joo, tää peli... Tää mä peli... What?! Mitä sä teit? Kävelee ehkä. Taisin nähäkin. Tää mut tossa palikan läpi. Näin pikkasen vilauksen on mun siihen suuntaan. Pum, päähän. Näin.
että kuoli kyllä. Jos se kuolee, niin spekatkaa vämää tuolla sen paikalla. Ai se. Aika nise. Ai! Ei, minä tapaittin. On niin jäi, että nyt olisi testissä tällainen perustittu. Kuule mun toive. Mä haluan vetää sua mun Toyotalle. Missä on? Mistä mä voin vaihtaa tota spreitä? Morjesta vaan kaikille ja toivottavasti piditte tästä CSGO-jaksosta tässä random pelailuissa. Ja jättäkää kommenttia, että mitä haluatte nähdä ensi kerralla sitten tässä sarjassa. Jees. Ei mulla muuta, minä olen Jelpe kuten aina ja se on moikka, moi.